Oi hitto, tuolta tulee joku mies. Mistä? Äiti, täällä on pelottavaa. Se on Jesse. Ai se on Jesse, moi Jyri. Jesse. Tuolta tulee joku mies. Jesse, mä pelästyin tuo. Tiia oli yhtäkkiä apua. Tuolta tulee joku mies. Se on Jesse. Ui, kun mä pelästyin. Me ajattelin, että siellä on oravia, jotka hyppii. Jenni, Tomppa tulee 2 päivän päästä. Siellä alkaa syysloma varmaan meilläkin alkaa. Ai 4. Mulla oli vähän vaikeita ratsastaa, kun äiti oli unohtanut pistää satulapyön kiinni. Aika alhaalla tuo lentokone. Onks tuo pysähtymässä vai onko se just lähtenyt? Jenni!